No niin, meillä oli, Noniin, morjes. moro moro. Me oli viimeksi semmonen joko musta johtuva tekninen ongelma, tunti 45 kohdalla katkes ääni, tai ei voi tietää, onko isoveli katkaissut sen. Oli miten oli, niin tästä voitaisiin jatkaa, mihin viimeksi jäätiin. Joo, eli silloin viimeksi käytiin läpi niitä GTFn jälkimainingeista tulleita syytteitä ja sitten tuomioita, käräjäoikeuden tuomioita ja hovioikeuden tuomioita. Ja siinä vaan muutamia näitä ää, syytekohtia halusin vaan tuoda esille, että miten tietyllä tavalla maalaisjärjen vastaisesti syyttäjä ja tulli oli lähtenyt prosessoimaan näitä. Ja käytinkin tämä promokeissi läpi silloin edellisellä kerralla, mutta sitten vielä, mikä herätti jo silloin käräjäoikeudessa heti ensimmäisenä, koska koko tässä asiassa niin syyttäjä on vuodesta 2015 puolen vuoden välein joko syyttäjä tai KRP Erkki Rossi on antanut lehdistötiedotteita, että on 25 miljoonaa euroa kadoksissa. Ja tästä kun muutaman toimittajan kanssa puhuttiin tästä asiasta, niin hekin muisti tämän 25 miljoonaa euroa ulkomaille hävinnyt 25 miljoonaa euroa. Ja tästä ei käräjäoikeuden eikä hovioikeuden tuomioissa ole mitään sellaista. Eli mistään näistä tällaisista 25 miljoonaa euroa, tämä oli täyttä puppua. Sitten me puhutaan, että tässä veroasiassa oli 40 000 euroa, siellä oli jotain lomakorvauksia ja asuntovuokria maksettu, josta itse olen maksanut verot verottajalle asuntoetuna. Niin tällaisia asioita. Ja sitten mitalin toisella puolella on 25 miljoonaa, luodaan tällainen kuva, että nyt on joku katastrofaalinen kupru tehty. Tämä oli tosi ärsyttävää. Tästä 25 miljoonasta niin 5 miljoonaa euroa oli oikein legendaarinen keissi, jossa me 2012 myytiin bensaa ja meillä oli elokuussa 2012 myytiin Norjaan yksi lasti 95 ja sen jälkeen tehtiin uusi lasti, joka myytiin Hollantiin. Ja tästä näin tulli sai päähänsä, että tässä on joku menettelyvirhe tapahtunut, vaikka meidän henkilökunta kävi tosi huolellisesti sekä oil tankingin, joka oli meidän terminaali ja varasto, niin heidän kanssaan läpi tämän vientimenettelyn. Ja sitten tullin kanssa käytiin vielä erikseen, että miten tämä vientimenettely, että miten viedään bensaa Suomesta ulos silleen, että hoidetaan EU-säännösten mukaan. Ja koska tämä oli alun perin suunniteltu myytäväksi Norjaan, eli se oli menossa EUn ulkopuolelle. Sen jälkeen suunnitelmat muuttui ja me myytiin se Norjan valtion yhtiölle Statoilille. Ja tulli sai päähänsä jostakin ihmeen syystä, että tässä on tullut joku virhe ja vero ja määräsi GTFn maksamaan veroja 5 miljoonaa euroa. Suomen valmisteverot maksettavaksi Suomeen, vaikka lasti meni kulutukseen Hollantiin ja muualle Eurooppaan. Eikö se logiikkana ole siinä, että jos tukkumarkkinoilta tuodaan bensaa, diisseliä Suomeen, niin silloin siitä pitää maksaa valmisteverot, mikä on se tukkuhinnan päälle suunnilleen toinen mokoma. Mutta jos tavara lähtee pois Suomesta, niin silloin ei tarvitse maksaa valmisteveroja. Juuri näin. Ja sitten valmisteverot maksetaan siinä maassa, missä menee kulutukseen. Juuri näin. Ja tämä on, tämä on se yleinen EUn lainsäädännön mukainen, ja koko EUn peruskivihan on se, että tavara liikkuu verovapaasti. Sen takiahan EUn alue perustettiin. Mutta tämä, mä muistan vielä sen, kun käräjäoikeudessa oli tullin pääjuristi ja syyttäjä, ja he kävivät tätä keissiä läpi, ja tämäkin oli törkeä tullirikos ja törkeä veropetos. Tällaisilla nimikkeillä puhutaan asiasta, jossa mun henkilökohtaisesti pitäisi vastata veroista
ensiksi GTFn, eli sillä GTFltä haettiin 5 miljoonaa, multa haettiin henkilökohtaisesti 5 miljoonaa ja syytettiin törkeästä veropetoksesta bensasta, joka on mennyt Hollantiin. Ja tämä niinku kuvastaa vaan koko tämän farssin, että siellä ne asiat on loppujen lopuksi ei yhtään mitään. Et syyttäjällä on tosi pehmeitä asioita, joita se on onnistunut saamaan käräjäoikeudessa ja hovioikeudessa läpi. Ja tämä Norjan vientikeissi oli kaikista naurettavinta. Mä otin käräjäoikeudessa ensimmäisellä tauolla. Mä pyysin Tullin pääjuristia ja syyttäjää keskusteluun ja neuvotteluun. Ja mä ehdotin heille, että he droppaa tämän keissin saman tien, että tämä on kaikille ajanhukkaa. Että minkä takia tällaista keissiä käydään, että Suomi hakee veroja multa henkilökohtaisesti tavarasta, joka on kulutettu jossakin muualla EUn alueella. Ja kaiken lisäksi Tulli vielä teki niin vahvan liikkeen, että koska ne ei saanut multa sitä 5 miljoonaa, eikä ne saanut GTFn konkurssipesältä sitä 5 miljoonaa, niin ne otti sen väkisin Oiltankingilta tältä varaston tullivakuudesta. Eli Oiltankingilla oli 6 miljoonan euron tullivakuus, niin siitä kaserattiin tämä 5 miljoonaa. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että Oiltanking, joka on terminaali Suomessa, ilmeisesti Kotkassa, joo, niin heidän pitää asettaa Tullille tullivakuus siltä varalta, että sen tuotteen omistaja ei toimisi näin. Juuri näin. Niin se terminaali, eikö se ole lakisääteinen, että terminaali pitää olla tullivakuudessa? Se on lakisääteinen ja sehän on sellainen Tullin täysin mielivaltainen formula, millä ne laskee, että mitä kukin pitää laittaa valmisteverovakuutta. Että että Oiltankingillä tässä tapauksessa se sattuu olemaan 6 miljoonaa euroa. Myöhemmin sitten, kun oli mukana Finland Tank Storage Oyn toiminnassa Porissa, niin Tulli teki päätöksen, jossa Finland Tank Storage Oyltä pyydettiin asettamaan 104 miljoonan euron vakuus. Eli se on täysin, se Tullin toiminta on tässäkin, että he tarvitsevat koulutusta, lisää ammattitaitoa. Eli kun Tulli valitaan, mitä mainitsinkin, että Tulli kun valitaan uutta pääjohtajaa, niin varmaan yksi huomio olisi siinä henkilökunnan koulutuksessa. Että tämä valmisteveroasia, niin mä tiedän lukuisia yhtiöitä, jotka ei halua Suomeen tulla esimerkiksi öljyalalla sen takia, että tämä valmisteverokäytäntö on niin hankala. Tähän kun sanoit Finland Tank Storage Porissa 104 miljoonaa tullivakuus, niin kuinka paljon siellä olisi ollut tilaa? Ja oliko se tila, minkä perusteella ne oletti, että tänne tulisi dieseliä ja bensaa, ja sitten ne pamauttaa sen tullivakuuden? Joo, eli Porissa Finland Tank Storage Oyllä on 300 000 kuutioa tilaa, ja Tulli laski vaan 300 000 kuutioa, se on 300 miljoonaa litraa, ja löi siihen laski dieselin verot, ja vielä kaupan päälle alvit, ja tämä oli se vakuus, mikä pitää laittaa. Ja sehän siitä riideltiin Tullin kanssa varmaan melkein vuosi. Ja sen seuraava päätös Tullilta oli 3 kuukauden jälkeen, se oli 56 miljoonaa. Ja jokaisesta tuli erillinen päätös, mikä oli tehty valmistevero-osastolla, tullipäätös. Ja sitten loppujen lopuksi oli 7,5 miljoonaa. 6-9 kuukauden tinkaamisen jälkeen. Tämä vaan kuvastaa sitä, että se formula siitä, että pudottiin 104 miljoonasta Finland Tank Storagein osalta 7,5 miljoonaa, joka sekin on todella paljon. Ja Oiltankingillä se oli siihen aikaan, kun GTF operoi ja maahan toi bensiiniä, niin se oli 6 miljoonaa euroa. Mutta he menetti sen vakuuden Tullille tässä niin sanotussa Norjan vientikeississä. Ja Oiltankinghän on sitten, Oiltankingillä tietysti oli varaa hankkia kaupungin parhaat lakimiehet, eli heillä oli Rosier hoitamassa heidän sitä sit loppuvaiheessa, että Hedman and Partners ja sitten Rosier oli hoitamassa sitä, ja heillä on kestänyt nyt se prosessi varmaan melkein 10 vuotta, ja he ei ole edelleenkään saanut sitä 5 miljoonaa takaisin.
Ja vaikka he on todistaneet kaiken, mihin se on myyty, se missä se on käytetty kulutukseen, Tullilla on kaikki se tieto. Mutta sitten mikä tässä keississä on niin kaikista korneinta, jos ajattelee Tullin kannalta ja syyttäjän kannalta, ja tietysti omalta kannaltani, eli Tullin rikostorjuntayksikkö on jo vuonna 2014 tiennyt, että tässä ei ole tapahtunut mitään väärää. Ei ole minkäännäköistä menettelyvirhettä, ei ole mitään. Siitä huolimatta 2015 Tulli ja syyttäjä yhdessä on nostaneet nämä syytteet mua vastaan. Ja Oiltankingille ei ole palautettu sitä rahaa. Vaikka siellä on ollut Hollannin päässä kaikki viimeisen päälle kunnossa, siellä oli vastaanottajana ollut Trafigura, ja he on asettanut erillisen vakuuden, tullivakuuden sinne Hollantiin, eli ei missään vaiheessa ollut mitään riskiä siitä, että joku pimittäisi tulleja. Ja meidän vastapuolenahan oli Statoil, Norjan valtionyhtiö, niin jo pelkästään se, että GTF haetaan rikossyytteeseen GTFn toimitusjohtajaa, joka on myynyt bensaa Norjan valtioyhtiölle, niin tämä, jotenkin tässä niin nämä kaikki asiat tässä GTFn rikoskeississä on ihan no jos nyt suoraan sanon, niin ihan perseestä. Kun se koko tavallaan iso kuva GTFn kanssa on se, että me käytettiin ihan ykköstilintarkastajaa. Meillä oli PricewaterhouseCoopers tilintarkastajana. Maailman suurin pankki oli rahoittamassa, tai yksi maailman suurimmista pankeista, BNP Paribas. Niin kaikki pyrittiin hoitamaan Tullin kanssa yhdessä. Sitten me päädytään tällaiseen 10 vuoden soppaan, jossa niin kaikki häviää rahaa, aikaa. Se vaikuttanut tietysti henkilökohtaiseen elämään ihan älyttömästi, perheen ja läheisten elämään, lasten elämään. Sinänsä on ihana käydä nämä asiat läpi ja kertoa nämä sellaisena ne on, kun ne on, koska olin itse ajatellut silloin, että on parempi, että mä en kommentoi mitään näitä asioita. Nämä on ihan pähkähulluja nämä syytökset, ja osaksi sen vuoksi myös en laittanut niihin tarpeeksi efforttia siihen puolustautumiseen. Mutta nyt kun nämä kaikki tuomiot on mennyt läpi, niin jotenkin tämä viesti on, koska en saanut lupaa kuvata siellä käräjäoikeudessa, koska juuri nämä, niin kuin esimerkiksi nämä tullikeissit, niin olisi pitänyt kuvata ja lyödä Facebookiin, että tällaista on tulossa. Koska sen verran tavallaan, että syyttäjä ei ollut missään vaiheessa kiinnostunut siitä, mikä on oikein ja mikä on totuus, vaan se oli vaan kiinnostunut, että tästä täytyy saada iso tuomio. Ja hän saa uralleen, viimeinen iso keissi, niin hän saa uralleen voiton. Ja se oli että se kyllä avasi silmiä, että miten voi Suomessa tehdä näin ja miten tähän on päädytty. Mutta mikä sun käsitys sitten on siitä, koska silloin tällöin totta kai voi Suomen kaltaisessa paikassa, valtiossa tapahtuu niin tosi omituisia keissejä, niin miten sä itse näkisit, että onko tämä ollut vaan ihan tosi huono flaksi? Ootko sä jossain vaiheessa tieten tahtoin tai vahingossa astunut väärille varpaille? Onko tämä ollut syyttäjä vaan omaa henkilökohtaista ambitioa vai mikä on niin kuin se driveri, että nämä dominopalikat alkoi kaatumaan ja sitten siitä seurasi tämmöinen 10 vuoden saaga? Mun mielestä siinä on varmaan se on kombinaatio noista kaikista, että niin kuin sanottu, niin totta kai me tehtiin virheitä silloin 2012, että kun me kasvettiin tosi paljon ja kassa oli sen takia tosi tiukilla, että siinä me tehtiin varmastikin virhepäätöksiä, mutta se, että ja sen HVK-kaupan osalta, ja HVK oli tässä todella epäonninen ihan samalla tavalla kuin mekin oltiin, että se loppujen lopuksi päätyi siihen, koska me kuitenkin ja HVK oli isossa roolissa sitten, koska mähän sitten en saanut syytettä näistä HVK-kaupoista. Eli niissä ei havaittu olevan mitään väärää.
ja HVK joutui niin kuin epäonnisesti tähän tavallaan, koska GTF oli ostanut raskasta polttoöljyä heiltä ja maksanut osan siitä suorituksesta ja sen sopimuksen mukaan. Ja sitten osa oli tuotteena tankissa. Ja se, koska sitä osaa, mitä ei saatu myytyä ajoissa, niin se osa jäi maksamatta. Ja kaikki nämä tarinat ja legendaariset päivitykset, että ollaan myyty Romaniaan jonnekin mustalaisille raskas polttoöljyä, niin ne menee ihan niin kuin tuonne vitsiosastolle, koska se tuote myytiin, se osa, mikä GTF maksoi HVKlle, se myytiin Statoilille. Jälleen kerran Norjan valtioyhtiölle, ei minkäännäköisiä luottoriskejä. Se, mikä siinä oli ongelmana, että osa siirrettiin, koska HVK halusi, että se liikutetaan tiettyyn aikaan. Me jouduttiin varastoimaan se Suomessa ja Suomen kysyntä raskaalle polttoöljylle meni silloin alas kuin lehmä häntä. Ja meillä oli useampia kaupunkeja ja lämpövoimalaitoksia asiakkaina, mutta se menekki oli tosi huonoa silloin. Ja se aiheutti sitten sen, että me oltiin velkaa edelleenkin HVKlle, ja sitten tämä Tullin legendaarinen biovelvoitesakko, meidän pieni sakko 4 miljoonaa euroa, että me ollaan mukamasta jätetty biodieselvelvoite hoitamatta. No sekään ei pitänyt paikkaansa, mikä on käynyt sitten ilmi näistä näin, eli me oltiin ostettu kallista biodieseliä, sekoitettu se ihan asianmukaisesti, siitä löytyy kaikki dokumentit. Siitä huolimatta Tulli sakotti ja lähti hakemaan meiltä 4 miljoonaa euroa, joka on siellä niin kuin konkurssipesän velkojissa tämä 4 miljoonan sakko. Ja nämä kaikki sitten yhdessä, plus GTF oli tämän kasvun takia jonkun verran verovelkaa, mistä oli alun perin maksusuunnitelma tehty, niin nämä kaikki yhdessä jostakin syystä ja jollakin päätöksellä jossakin on tehty se päätös, että lähdetään pidättämään niin kuin kaikki mitä näillä on. Eli mistä tämmöinen päätös, pähkähullu päätös on tehty, niin sillä niin kuin tuhottiin käytännössä GTFn business. Ja se päätös, jota ei sitten myöskään peruttu, eli meille ei annettu sitä mahdollisuutta maksaa sitä HVK-velkaa pois. Meille ei annettu, ne oli lukkojen takana ne tuotteet. Meidän ei annettu vapauttaa niitä. Ja esimerkiksi mä tarjosin HVKlle sitä vastineeksi sitä raskasta polttoöljyä, mikä oli siellä säilössä, niin siitä huolimatta nämä virkamiehet ei pystynyt tekemään sellaista päätöstä, että että avataan tämä varasto ja tämä tavaroiden pidätys ja myydään pois ja maksetaan velkoja pois. Mutta tämä oli se, mikä ajoi sitten GTFn konkurssiin 2013. Ja näitä on nyt selvitelty sitten tässä 10 vuoden aikana ja suurimpia voittajia edelleenkin on pesänhoitaja ja sitten voi sanoa näin, että Tulli on ollut iso voittaja. Että Tulli on pitänyt Oiltankingilta 5 miljoonaa euroa 10 vuotta, GTFltä 2 miljoonaa euroa nämä on ne on suuria voittajia. Et itse henkilökohtaisesti niin tämä on ollut tosi opettavainen, että tässä on tietyllä tavalla kun jossakin vaiheessa oli itsellä oli kova vauhti päällä, tehtiin kaiken näköisiä projekteja, tehtiin tuotantoprojekteja, rakennettiin öljyterminaaleja, öljyn kierrätyslaitoksia, muovin kierrätystä. Oli tosi paljon, itse mä uskoin siihen kierrätystalouteen jo silloin 2000-luvun alkupuolella, mutta mä olin tietyllä tavalla vähän liian etukenossa, että silloin se markkina ei vielä toiminut niin hyvin, että sitten myöhemmin niin nyt on sitten kaikille ihan selkeää, että se ja kierrätys kannattaa ja se on tavallaan nyt on volyymit kohdallaan ja noille tavallaan prosessoijille on tarpeeksi raaka-ainetta ja
että se markkina on ja ihmisten asenne kierrätykseen on muuttunut valtavasti, mikä on tosi hienoa, mutta meille bisneksenä siitä tuli, niin näistä kierrätysbisneksistä tuli niin kalliita oppirahoja, että me oltiin liian ajoissa, että siitä tulee yksi tällainen, mitä tietysti nuoremmille yrittäjille voi jakaa oppina, että mitä käytiinkin tuossa jonkun verran, että siinä on että rahoitusta pitää olla aina vähän enemmän kuin arvelee, eli sitä pitäisi olla aina 20, 30, 50% enemmän kuin budjetissa on, että sitä sotakassaa riittää sitten kaikkien vaikeuksien läpikäymiseen, ja kyllä varmastikin GTF:n keissi ei olisi mennyt siihen vaiheeseen, jos meillä olisi ollut tarpeeksi sotakassaa maksaa se tullin tavallaan määräämä sakko ja sitten verottaja ja HVK kaikki pois ja sitten hakea takaisin tullilta rahoja jälkikäteen. Mutta siihen meillä ei ollut valitettavasti siinä hetkessä, niin ei ollut varaa. Mutta se sotakassan suuruus, sitten tietysti fokus bisnekseen, eli jos haluaa itselleen antaa kritiikkiä, niin totta kai se, että innostuu helposti monista asioista ehkä kuitenkin se fokuksen, ja aina kannattaa käyttää niitä, missä ne vahvuudet on parhaimmat, että silloin sitä menestystä yleensä tulee, että kun katsoo suomalaisia yrittäjiä, niin monta kertaa niin niillä on tosi kapea segmentti, mihin ne keskittyy, ja se saattaa olla tosi pientäkin aluksi se toiminta, mutta sitten pikkuhiljaa niin ne tekee, ja ne on todella ammattilaisia siinä pienellä segmentillä, ja sitten se kantaa hedelmää, ja mahdollisesti sitten saadaan myytyä jollekin isommalle firmalle, että siitä on hyviä esimerkkejä, mutta tässä meidän tapauksessa niin ehkä se justiin se, että me yritettiin vähän liian nopeasti liian paljon, että tavallaan että se kassan balanssoiminen siihen bisneksen kasvuun, niin siinä tehtiin virheitä, että jos näin jälkikäteen haluaa ajatella, mutta tosi paljon on tullut oppia, ja nyt tuli tavallaan tämä konkurssiprosessi tosi juurta jaksain opittua, ja siitä on tosi paljon kokemusta nyt jakaa sitten muille yrittäjille, ja tietyllä tavalla niitä sudenkuoppia, mitä siitä näistä tilanteista tulee, niin että miten niitä pystyy välttämään, että siitä ihan mielellään annan neuvoja, ja sitten toinen on tietysti se, että energia-ala on edelleenkin vaan kehittynyt eteenpäin, ja tässä energia-alalla on kun kokemusta on näinkin paljon, niin on tosi paljon hyviä juttuja, mitä pystyy vielä tekemään. Et se on tavallaan mikä pitää mut silleen pyörimässä, ja en ole jäänyt silleen liikaa rypemään tässä keississä, koska tietyllä tavalla sen menetetyn rahan perään itkeminen niin ei auta mitään, sen menetetyn maineen perään itkeminen ei auta mitään. Ainoa mikä auttaa, niin se, että kaikki läheiset ja ystävät, perhe on ollut tukena, ja voi sanoa, että se on ollut ihan mielettömän arvokasta, että kaikilta ystäviltä ne pienetkin tsemppiviestit tai mitä on tullut, niin ne on aina auttanut vähän jaksamaan, että kun on ollut just näitä oikeudenkäyntejä ja muuta, ja lehdistössä media on hehkuttanut, silloin se on aina auttanut jaksamaan, ja me ollaan pystytty kuitenkin perheenä elämään normaalia elämää, ja tosissaan käymään joka kesä siis Savonlinnan oopperajuhlilla ystävien kanssa, ja pelattu tennistä maanantai-aamuisin saman kaveriporukan kanssa kohta 20 vuotta. Nämä tällaiset asiat, elämän perusasiat on ollut kunnossa, ja se on auttanut siihen, että oma pääkoppa on kestänyt tämän kaiken, et sinänsä yrittää vaan ajatella sitä, että mikä ei tapa, niin se vahvistaa, ja että tästäkin tavalla tai toisella selvitään, ja toivottavasti korkein oikeus
ottaa meidän asian, niin kuin, myöntää sen luvan, vaikka se saattaa olla niin kuin, vaikea sanoa, että miten siinä käy. Mutta jännitetään sitä ja toisaalta niin kuin pyritään, että mä itse pyrin myös rakentamaan ja katsomaan sitten, että mitä tulevaisuudessa, että miten pystyisi niin kuin, siitä omasta tietotaidosta, niin kuin, mitä on tässä ja kokemuksesta, niin miten siitä pystyy niin kuin, rakentaa leipää ja sillä mennään eteenpäin. Joo, tämä on ehkä seuraava kysymys, että nyt kun on tultu sieltä taustasta nykypäivää ja nyt sä vähän katsot tulevaisuuteen jo, niin miten sä itse näet nykyisessä tilanteessa ja tästä nyt vaikka tämä vuosi, sitä seuraava vuosi ja näin päin pois, eli miten sä näet tulevaisuuden, miten sä haluat itse tuoda oman panoksesi siihen, mitä kautta? No sanotaan näin, että Suomessaan yrittäjyys tällä hetkellä niin kuin on omalta kohdalta käytännössä mahdotonta, että se on, siitä pitää viranomaiset huolen ja verohallinto, koska näihin konkurssiasioihin yleensä liittyy se, että sä et pysty itse toimimaan missään hallituksessa eikä missään toimitusjohtajan tehtävässä, eli ne on kaikki niin kuin käytännössä poissuljettuja. Tällainen ideointi, konsultointi, totta kai niin kuin, on valtava määrä tietotaitoa ja siihen öljytradingiin liittyen öljymarkkinat on sekaisin tällä hetkellä, Ukrainan sota, Israelin Gazan tilanne, nämä on kaikki, niin kuin, se energiamarkkina on niin kuin huikeassa myllerryksessä ja tietysti sitten tämä vihreä siirtymä, niin kyllä mä näkisin siihen, että siihen on niin kuin paljon vielä annettavaa, että kyllä mä niin kuin, yritän täysillä tehdä töitä niin paljon kuin sitä pystyy tekemään ja niissä raameissa, mitä voi täällä tehdä, että ei ole poissuljettu tosissaan se, että jossakin vaiheessa muuttaisi ulkomaille tekemään töitä, koska se olisi merkittävästi helpompaa, mutta totta kai meidän täytyy käydä nyt tämä prosessi läpi, eli tämä korkeamman oikeuden, ja sitten tiedetään, että miten se tuomio, miten se laitetaan täytäntöön, että mulla on valtiolle heti saman tien ehdotus, että mä voin hoitaa tässä matkan varrella, tuli oltua foodiscoachina monta vuotta ja oman pojan foodisjoukkueessa ja mä voisin ihan hyvin olla nuorisolle kouluttajana erinäköisissä jutuissa ja tietysti totta kai niin korkeakouluilla ja energiatekniikkaa, kansainvälistä taloutta, niin mielellään kävisin tätä puolta, niin kuin, tuskin on valtion kannalta hirveän järkevää, tai on paljon niin kuin, hyviä asioita, mitä pystyisi antamaan. Olen tosi valmis yhteiskuntapalveluun, jos sellaiselle katsotaan, että on tarvetta, mutta aika näyttää sitten, että miten tällaiset keskustelut, jos niihin päädytään, niin toivottavasti kuitenkin korkein oikeus pystyisi näkemään näiden kaikkien tuomioiden ja syytösten läpi, koska ne on kieltämättä niin tosi pehmusia, mutta jos näin ei käy, niin sitten yhdyskuntapalvelukseen on tosi valmis. Joo. Kautta historiahan on ollut aika paljon merkittäviä henkilöitä, jotka on joutunut syystä tai syyttömänä istunnolle. Ja he on sinä aikana osa tehnyt väitöskirjan, he on saattanut tehdä poliittisen manifestin, oma elämäkerran, tai sitten puoliksi fiktiivisen, puoliksi tosiasioihin perustuvia kirjoja. Että mä en tiedä, onko sulla mitään tämmöisiä niin sit tiedossa? Jos kävisi silleen, että ei tule valituslupaa ja homma ei kumota. Mun mielestä niin monta kertaa, kun on saanut elää sellaisen tavallaan niin yrittäjäajan, missä on ollut valtava turbulenssia ja tietysti kaikki tämä Venäjän business niin oli tosi värikästä, että kun lennettiin pikkukoneella Murmanskiin ja Moskovaan ja Valko-Venäjälle Minskiin saman päivän aikana ja illaksi kotiin, että se oli niin ihan mieletöntä, että se on niin värikästä, että niistä ajoista voisi hyvin tehdä leffan tai kirjoittaa sen kirjan. On niin huikeita kaikista näistä oligarkeista, koska heidän kaikkien kanssaan
ollut tekemisissä, on saunonut Timchenkon kanssa joka viikko silloin, kun hän oli Suomessa ja tehtiin bisnestä yhdessä, niin että on valtava määrä sellaisia, jotka tänä päivänä voisi olla aika herkullisia niin käydä läpi ja tehdä siitä joku hauska Hollywood-tyyppinen tarina, mutta ehkä sitten se on yksi vaihtoehto ja toinen vaihtoehto on sitten itse asiassa tässä talvella otinkin jo yhteyttä vanhaan korkeakouluun Lappeenrannan tekniseen Luttiin ja kysyin sieltä, että miten niin tohtoriväitöskirja, miten siihen tohtoriohjelmaan pääsisi ja aiheena olisi totta kai niin tämä vihreä siirtymä ja että mikä on tulevaisuuden energiavaihtoehto, koska siihen itsellä on omasta mielestäni niin tosi paljon annettavaa ja tosi paljon näkemystä, että mitä kannattaa tehdä ja miten tulevaisuuden energiapeli tulee menemään, että se olisi niin jopa niin siis ammatillisestikin tosi mielenkiintoista, että se on niin yksi vaihtoehto, mutta aika näyttää sitten, että mitä tullaan tekemään, mutta kuitenkin niin sellainen aina niin tulevaisuutta kuitenkin katsoo silleen positiivisen innostuneesti, että siellä on niin paljon kaikkia hyviä juttuja, että koitetaan nämä vaikeudet jotenkin taputella ja mennä eteenpäin. Mä uskon, että perhekin toivoo sitä, että päästään jotenkin tästä vaan niin eteenpäin ja tietyllä tavalla tilanne selkenee, että nämä keissit on sitten viimeistäänkin sen korkeimman oikeuden jälkeen läpikäyty ja sen jälkeen sitten tulee mitä tulee. Ainakin sen perusteella, mitä energiatasot sulla on ja suunnitelmat, niin ei ole tavallaan koneet on niin kuin hidastumassa lähiaikoina. Että sä näet vielä niin kuin pitkälle tulevaisuuteen, niin vaikka ajatellaan, että sulla olisi edessä 10, 15, 20 vuotta sitä mukaan, kun elinajanodotteet nousee, niin eihän se eläköityminen ikinä tule vastaan varmaan nuorilla polvilla. Niin onko olemassa jonkinlaista henkistä perintöä, minkä sä haluaisit jättää, oli sitten ammatillisesti tai sitten vaikka omille lapsille tai näiden yhdistelmä? Mun mielestä ehkä se suurin perintö tai se on just se ajatusmaailma, mikä tietyllä tavalla Jenkeissä on tosi paljon sitä, että jo kouluissa sulle opetetaan se, että kaikki on mahdollista, että believe, että usko, niin ihmeitä tapahtuu. Että oikeastaan tällä yrittäjätaipaleella niin monta kertaa on tapahtunut niin uskomattoman isoja juttuja, että jos olisi niin ajatellut etukäteen, niin se ei ole mitenkään mahdollista. Ja ehkä se on sellainen suurin, ja mikä pätee kaikkeen tällaiseen sekä työvalmennukseen tai just urheiluvalmennukseen, coachaamiseen, että sä voit tehdä uskomattomia asioita. Kaikki vaatii valtavasti töitä, mutta kaikki on mahdollista. Et ehkä ja se on ihan Suomessakin, että Suomi ajatellaan, että se on täysin hankala selviytyä, ilmasto, verotus, kaikki tämä näin, mutta kuitenkin Suomessa tehdään mahtavia juttuja ja tulee uusia hienoja firmoja ja katsoo tätä pelialan menestystä ja kuka olisi uskonut 15 vuotta sitten, että Suomi on ihan kärkimaita jossakin pelien kehittelyssä. Niin, että hienoja asioita tapahtuu, mutta se vaatii tietyllä tavalla vähän no ehkä Volttikin on hyvä esimerkki siitä, että hemmetin hankalassa bisneksessä, tavallaan kurkunleikkausbisneksessä pystyttiin tekemään todellinen menestys. Että tällaisia esimerkkejä löytyy ja ehkä itsellä on kuitenkin ollut koko ajan se positiivinen drive siitä, että tämä on mahdollista. Niin se ehkä on se, mitä haluaa omille lapsille opettaa ja kaikille niille, ketkä haluaa kuunnella. Miten työn ja tämän treidauksen ja kaiken muun bisneksen liittyen ulkopuolelle, niin miten sä käytät energiaa, lataat akkuja, käytät aikaa, harrastat kaikkeen sen non-kurrikulaarista aktiviteettia? Kyllähän se on sitten aika lailla työ on vienyt ison osan siitä energiasta, että sitten se loppuaika on käytännössä perheen kanssa oloa ja totta kai urheilu on ollut aina lähellä sydäntä, että on se sitten pallopelit, pingis, tennis, squash, sulkkis, kaikki mailapelit on ollut todella lähellä sydäntä
jalkapallo tietysti ja lätkä varsinkin sitten meidän nuorimmaisen myötä, niin ne on ollut erittäin lähellä ja pystynyt läheltä seuraamaan sitä, että kyllä niin kuin, sanotaan näin, että mun isä aina eli silleen, että sillä oli työ Tullissa, mutta sitten sillä oli toinen työ nuorten kanssa, eli hän oli pingis, foodis, sakki, tennis, oli kaikki niin kuin urheilulajit oli tosi lähellä sydäntä ja hän vietti valtavasti aikaa niin kuin coachaamalla nuoria ja ehkä sitä itsekin niin kuin kokee, että on yrittänyt olla tekemässä ja antaa sitä aikaa niin kuin, ja sitä, jakaa sitä kokemusta nuoremmille, niin se on myös siinä vapaa-ajalla vähän niin kuin sellaista, se on niin kuin sellaista rentoutumista ja siitä tulee hyvää fiilistä, että kun sä pystyt osoittamaan sen, että esimerkiksi joku foodisjoukkue, jos se pärjää hyvin, kun se on treenannut hyvin ja pärjää, ja samalla tavalla sitten opettaa näitä nuoria, että kun ne pärjää esimerkiksi nyt sitten urheilussa, voi olla sama myös jossakin musiikissa tai muuta, kun sä teet asioita suurella sydämellä, niin se menestys yleensä tulee sieltä. Voisin kuvitella, että joku herätysliike on saattanut menettää hyvän äänitorven, kun sä et niihin suuntiin lähtenyt, tai ehkä jopa poliittinen puolue. Joo. Vai onko tämä niin vielä tulevissa kirjoissa? Täytyy sanoa, että niin kuin, jos politiikasta, niin tässä on totta kai tullut mietittyä sitä, että koska niin kuin tämä yrittäminen Suomessa ei tällä hetkellä ole mahdollista, niin on tullut mietittyä sitä, että pitäisikö lähteä politiikkaan ja sitä kautta sitten yrittää luoda hyvää Suomelle, koska edelleenkin kaikista näistä kahnauksista niin kuin verottajan tullin kanssa, niin siitä huolimatta Suomi on ihan myös omasta mielestäni ihan mielettömän hyvä paikka elää ja asua ja on tosi kiitollinen kaikesta niin kuin siitä koulutuksesta ja olin tietysti valtioyhtiöllä vielä Nesteelläkin töissä koulutuksessa, niin kyllähän ne on hienoja asioita, että sitä meidän kaikkien suomalaisten siitä pitäisi pitää kiinni ja yrittää antaa Suomelle takaisin, vaikka se ei tänä päivänä ehkä ole ihan niin helppoa kuin mitä ehkä oli joskus aikaisemmin, mutta sanotaan näin, että jos politiikasta jotain sanoo, niin vaikeushan siinä on se, että kun katsoo, miten nyt puolue Jallis on ollut presidentinvaaleissa ehdolla, ja se on ihan sama, että melkein mitä sanoo, että oli melkein niin kuin meikäläinen siellä käräjäoikeudessa, että tuo ne 10 todistajaa ja puhu kuin ruuneperi kaikista hyvistä asioista, niin silti tuomio tuli, niin että jos saa sitten 0,5%, 1% ääniä, varmaan oli ihan fiksuja kommentteja ja kaikkea muuta ja ajatuksia, miten niin Suomea kannattaisi viedä eteenpäin, niin että siinä puolueen kannan valinnassa, niin siinä olisi pieniä haasteita, että vanhemmat oli aina keskustapuolueen, siellä tultiin Kokkolasta, oli suomalaisen tavallaan Kokkolassa suomalaisen tavallaan puolen, niin se oli keskusta oli tosi iso juttu ja varmaan nuorempana oli paineita äänestää aina keskustapuoletta ja sitten vanhemmiten niin totta kai on mennyt aika lailla aina joka vaalista vaaliin ja miettinyt niitä ehdokkaita ja puoluetta, että ei ole mitään semmoista yhtä ainoata oikeaa, mutta aika näyttää sitten, että onko sinne tarpeeksi paloa. Et ehkä mä näen, että mä oon kuitenkin parhaimmillani ja vahvuudet on kuitenkin siellä jollakin tavalla hyödyntää sitä energiamarkkinan tuntemusta ja näkemystä, ja venäjän kielitaidostakaan ei tänä päivänä ole hirveän paljon apua, että siitä ulkoministerihommastakaan ei tällä hetkellä, niin kuin, joskus tuli ajateltua sitä politiikkaa, että no tämähän on tosi hyvä mulle, että koska puhuu sujuvaa venäjää ja on tosi paljon niin kuin, niiden Venäjä, jotka tänäkin päivänä siellä on isoissa päättävissä rooleissa, niin monet niistä on tuttuja, niin joille voi soittaa ja numerot löytyy kännykästä, niin tavallaan niin kuin, sen hyödyntäminen tänä päivänä eikä seuraava varmaan 10 vuoteen tule olemaan kovin iso asia, mutta aika näyttää mitä tapahtuu ja itse on niin kuin, tavallaan keskittynyt nyt vaan tämän ja seuraavan vuoden käytännössä siihen, että mitä tulee tapahtumaan sen korkeimman oikeuden kanssa ja sitten
työn puolesta niin yritän konsultoida siinä määrin, kun sitä vaan on kysyntää, niin mahdollisimman paljon just tällaisia energia-alan yhtiöitä. Oletko koskaan laskenut sitä, että kuinka paljon sä oot työllistänyt ihmisiä elämässä aikana, kuinka paljon sä oot maksanut yhteisöveroja ja muita veroja Suomessa? No niin kuin silleen ballpark. Mä itse asiassa niin tuossa kun sitä jossakin vaiheessa sivuttiin ja näissä käräjäoikeuden ja hovioikeuden puheissa itse käytin sitä omana puolustuspuheenvuorona, että kuinka paljon on maksanut veroja, kuinka paljon on työllistänyt, kuinka paljon GTF:kin työllisti, siis varmaan välillisesti ja työllisti niin kuin pelkästään GTF työllisti monta sataa ihmistä. Ja se, että niin kuin, ja parhaimmillaan GT Tradingin aikaan meillä oli niin kuin merkittävä määrä henkilökuntaa tuossa Espoon Haukilahdessa. Ja sitten kun ottaa nämä kaikki tuotantolaitokset, öljyterminaalit, mitä ollaan rakennettu ja missä ollaan oltu mukana, huoltoasemaketjut, onhan se valtava määrä, niin kuin, mitä ollaan niin kuin, ihmisiä työllistetty. Ja sitten tosissaan niin mä oon itse maksanut henkilökohtaisesti merkittävästi veroja, mun yritykset on maksanut merkittävästi veroja. Että kyllä se, niin kuin, että jos tästä näin niin kuin, valtiolle tuli, niin kuin, verohallinnolle tuli tappio, Tullille tuli voittoa, niin kyllähän siis niin kuin se, mitä minä ja mun yhtiökumppanit ja kenen kanssa mä oon tehnyt töitä, ollaan työllistetty ja maksettu veroja, niin se on varmaan 100-kertainen verrattuna siihen, mitä tässä tavallaan tapauksessa on valtio jäänyt ja varsinkin se verohallinto jäänyt laskennallisesti niin kuin, tappiolle GTF:n keississä, niin kuitenkin se, että missään vaiheessa valtiovallan suunnalta ei ole tullut minkään näköistä plussaa. Syyttäjä on koko ajan vaan niin kuin takonut sitä samaa tarinaa ja tällä tavallaan, mitä mun puolelta, mitä mä oon tuonut näitä asioita, mitkä on faktoja, niin niillä ei ole ollut vaan mitään merkitystä tähän mennessä. Oletko ajatellut, mulle tuli mieleen se ihan hetki sitten, että kun englanniksi puhutaan tall poppy syndrome, eli kun sulla on kedolla kukkia, niin se kukka, joka nousee niiden muiden tasolta vähän yli, niin sitten kun viikate käy, niin se osuu siihen ensimmäisenä. Niin se, että kun katsoo peruutuspeiliin, niin se sun ammatillinen suoritustaso on ylittänyt sen keskiverron aika isolla marginaalilla. Niin miten paljon sä luulisit, että siinä on semmoista inhimillistä elementtiä, että tämä kaveri lentää korkeammalla ja se pärjää paremmin, tekee isompaa bisnestä, tienaa, niin kuinka paljon se on voinut inhimillisesti vaikuttaa, oli sitten syyttäjä, tulli tai vastaavat. Et tietyllä lailla se, että ajatellaan joku merkittävä semmoinen poliitikko julkis, niin sitten jos siltä joku pääsee niin kuin vähän leikkaa kaulaa, niin se tietynlainen vahingon ilo tai semmoinen tietynlainen psykologinen, että saataisiin pudotettua joku jalustalta, niin se on valitettavan yleistä niin kuin ihan ihmisen psykologiassa. Näet sä, että silloin olisi ollut jonkinlaista roolia tässä kaikessa? Mun mielestä se on niin kuin varmasti ollut jotain roolia, koska niin kuin se, että niin kuin mä sanoin, niin vaikka miten paljon me ollaan tuotu faktoja ja hyviä asioita pöytään, niin niillä ei ole ollut merkitystä. Se on niin kuin taas ollut joku ennalta kirjoitettu näytelmä, mikä päättyy siihen, että tässä annetaan ihan helvetinmoinen tuomio yrittäjälle, joka on kuitenkin niin kuin, ei ole varastanut mitään, ei ole mitään, niin kuin, nämä kaikki on ollut ihan niin kuin tällaista sanahelinää, että on siirretty rahaa ulkomaille 25 miljoonaa, ihan bullshit. Ja mitään faktaa ei ole siitä. Ja se, että niin kuin mun puhelimia kuunneltiin 4000 puhelua. Sitten niin kuin kaikki tämmöiset, niin jos siellä olisi ollut jotain, niin ne olisi käytetty mua vastaan. Ja se, että niin kuin, mitään, niin kuin, että syyttäjän mitään plussaa tai hyvää ei ole otettu huomioon. Ja sitten kaiken lisäksi lyödään tuomio, joka on niin kuin ihan niin kuin pöyristyttävä. Et se, että niin kuin,
siitä on todellakin leikattu se kukka, joka on vähän korkeammalla, että se, niin kuin, että se niin kuin leikataan ja vielä poletaan niin kuin maahan. Että se niin kuin tavallaan, että se on ihan järkyttävää, että kun tavallaan niin kuin sen kokonaisuuden katsoo, niin siinä täytyy olla joku tämmöinen juttu, koska eihän muuten niin kuin puhuta tällaisista tuomioista. Niin kuin, se on ihan niin kuin, että siinä sanat loppuu, kun puhutaan niin kuin, että 6-7 vuoden tuomioista ja niin kuin, siellä tavallaan niin kuin faktapuolella on ihan niin kuin pelkkää pumpulia. Se on niin kuin, se on, totta kai se on suomalainen sellainen, niin kuin, ja näitähän, tämä mun tapaus ei varmastikaan ole ainoa, että onhan näitä, oli aikanaan nämä Jippi-keissit ja kaikki muut, niin tämä sama syyttäjä oli muuten siinä Jippi-keississä, ja ihan samalla tavalla niin kuin siinä rytättiin tavallaan ja haettiin tuomio niin kuin, yritysjohtajille, että se on niin kuin semmoinen herkullinen aihe, niin kuin, ja sitten totta kai niin kuin media höystää sitä siinä vielä sitten mukana, että varmasti niin kuin, että se on iso ero siinä, että mikä on niin kuin vaikka nyt Jenkkien siihen voittomentaliteettiin ja Suomessa siihen, että nautitaan siitä, että jos joku epäonnistuu. Että se, että niin kuin nyt pikkuhiljaa tämän nuoriso ja nuorempien yrittäjien keskuudessa se, että jos joku menestyy, niin se ei olekaan enää, niin kuin, ei ole välttämättä kateellisia. Tai mulla on semmoinen fiilis, että ollaan niin kuin tässäkin menossa Suomessa parempaan suuntaan. Että tavallaan, niin kuin, että kun onhan se nyt aika naurettavaa, että jos yrittäjä ostaa jonkun hienon auton, se on menestynyt, tehnyt töitä niskalimassa, joku konepajayrittäjä, joka on niin kuin, painanut 24/7 niin kuin 30 vuotta ja sitten myy firmansa, käy ostamaan Ferrarin, niin parkkeeraa sen tonne halliin, niin siellä on joku vetämässä avaimella kylkeä. Niin mun mielestä tulevaisuudessa on todennäköisesti vähemmän. Ja nyt niin kuin, ja totta kai siinä on myös se, että varallisuus yleisesti kasvaa Suomessa ja sukupolvelta sukupolvelle, niin sitä varallisuutta on vähän enemmän ja ihmiset pystyy ajelemaan paremmilla autoilla ja sä näet menestystä ehkä enemmän. Mutta onhan se naurettavaa, että jos yrittäjä joutuu ostamaan sen Ferrarin niin ja ajamaan sillä vaikka siellä Espanjan kämpällä ja sen takia, että se ei uskalla ajaa sillä Suomessa, niin on se ihan naurettavaa. Niin, ja tossakin on tietysti se toinen elementti, että se yhteiskunnan menestyksen hedelmäthän, mitä enemmän ollaan kapitalistista systeemissä, ne jakautuu yhä enemmän, koska se on vähän niin kuin jos ajattelet, että joku Usain Bolt, ei se hirveän paljon nopeampi kuin se 2. ja 3. tuleva kaveri, mutta kun se on voittaja, niin se kuorii ne kaikki kermat. Se on just noin. Ja toisaalta se, missä mielessä varmaan olisi hyvä kannustaakin nuoria, niin ajatellaan nyt vaikka joku Supercell, ne toi ulkomailta hillittömät määrät rahaa, ja siitä tulee hirveät määrät veroja Suomeen maksetaan. Niin se, että jos siellä sattuu olemaan Kodisso ja Paanonen, jolla on miljardiomaisuus, niin meidän pitäisi antaa joku kunnia kansalaisen mitalli siitä. Aivan ehdottomasti. Tai joku semmoinen, että aivan ehdottomasti. Ajatellaan, jos meillä olisi semmoinen systeemi, että kun ihminen on vaikka elämänsä aikana maksanut veroja sanan kaikissa muodoissa, vaikka 1 000 000, niin saisi jonkun mitalin, tai 5 tai 10. Niin kyllähän se kannustaisi ihan eri lailla. Totta kai, ja sitten se, että niin kaikessa myös median ja kaikkien pitäisi ottaa ja valtiovallan huomioon se, että Suomen kansasta, niin Suomen palkan saajista 9% maksaa käytännössä enemmistön koko meidän sosiaaliturvasta. Eli nettomaksajat 9% ja niin. Nettosaajat loput. Just näin. Tämä aina jää niin unohuksiin ja sitten just tällaiset kaverit, just mitä käytiin, Pekka Perää ja lukemattomia muita, joilla on tullut sit joitakin vaikeuksia sitten myöhemmin, niin heidät niin tavallaan kolataan ja unohdetaan se kaikki hyvä, mitä he on tuonut ja maksanut veroja Suomeen ja siinä työaikana. Ja vaikka tänä päivänä niin verottaja erittäin aggressiivisesti jahtaa, vaikka että jos sitten joku muuttaa ulkomaille, on sitten verot syynä tai mikä tahansakaan on syynä. Voi olla henkilökohtaiset syyt, voi olla myös se, että
maailmalla on esimerkiksi perintövero ei ole monessa maassa ollenkaan ja 19% on niin todella paljon perintöveroa. Mutta se, että ne on kuitenkin, ne verottajankin pitäisi olla siinä mielessä armollinen, että kun ne jahtaa niin ihan viimeiseen asti näitä, jotka muuttaja seuraa sitä, että onko nyt 180 päivää pois vai ei, niin pitäisi ennemminkin niin olla armollinen sille, että ne on maksanut siihen asti, kun ne on päättänyt muuttaa pois, ne on maksanut vaikka miljoonakaupalla veroja niin sen työuransa aikana, mitä ne on saanut, tai yrittäjäuransa aikana. Ja tämä niin unohdetaan, vaan jahataan vaan sitä, että heillä on tulossa exit ja he on sen takia menossa, tulee vaikka nyt joku iso rahasumma, niin yritetään jahdata vielä siitäkin jotain. Ja niin mun mielestä jokainen tekee meistä itse päätöksiä. Suomi on hieno paikka asua. Jos joku haluaa asua niin kuin Sveitsissä tai jossakin pienemmän verotuksen maassa, Espanja, missä ikinä, niin se on jokaisen oma valinta. Ja siihen liittyy aina kuitenkin plussaa ja miinusta. Se, että jos sä muutat vaikka Sveitsiin, niin sulla on kuitenkin ne kaikki sukulaiset ja kaverit ja kaikki on täällä näin. Ei se välttämättä niin kuitenkaan sitten herkku ole, vaikka on pienempi veroprosentti, mutta se, että niin kuin, minkä takia verottajan pitää ottaa aina se rankin mahdollinen aggressio näitä ihmisiä kohtaan, se on mun mielestä niin kuin tosi väärin. Melkein kuulostaa siltä, tapa miten sä lähestyt tätä, että sulta on niin paljon tavallaan rapattu nilkoille näissä asioissa, että siitä on jäänyt aika vahva muistijälki. Mutta toisaalta voiko se siitäkin johtua, että sä oot tavallaan tehnyt niin isoa bisnes niin pitkään, että sitä rappausta on jatkuvasti tullut? Joo, se on tällä hetkellä on kyllä vähän niin kuin vanhalla jalkapalloammattilaisella, että nilkat ja polvet on ollut aika kovilla, mutta kuitenkin se, että pitää vain yrittää ammentaa positiivisesti siitä kaikesta kokemuksesta, että vaikka ne onkin pääosiltaan esimerkiksi tässä 10 vuoden aikana ollut aika negatiivisia, jos virkavaltaa ajattelee sitä vastaan, mutta sitten taas sen 10 vuoden aikana on myös tapahtunut tosi hienojakin asioita, että tärkeintä on ehkä kuitenkin jokaiselle yrittäjälle ja varsinkin niille, joilla on ollut vaikeaa ja on tullut konkursseja tai muita epäonnistumisia tai verottajan kanssa kahnauksia, niin mun mielestä vaan että eteenpäin vaan ja kukaan ei todellakaan saa sitä kokemusta otettua pois. Ja sitten verohallinnon suuntaan niin ehdottomasti olisi toiveissa se, mitä on tässä maininnut jo muutaman kerran, että sinne sitä koulutusta ja ammattitaitoa ja sellaista vähän näkemystä, että kun he lähtee hyökkäämään jonkun yrittäjän tai ihan yksityishenkilön kimppuun. Niin. Eli olisiko se, jos sä tarvitset koulutusta, niin tässäkin on vähän se, että koripallotermeen sanottuna, jos joku on 165 senttiä pitkä, niin sille voi antaa treeniä ja koulutus, mutta se donkkaaminen on silti vaikeaa. Niin sit voisi käänteisesti ajatella esimerkiksi julkishallinnosta, olisiko se lääke siinä, että otetaan aika isolla vesurilla sitä porukkaa vekeä ja ne, jotka jää jäljelle, se kaikista paras aines, sitten niille vaan nostetaan palkkoja niin paljon, että se on myös yksityiselle sektorille päätyvien ihmisten, jotka haluaa sinne esimerkiksi rahan takia tai urakehityksen takia, että he päätyisivät enemmän julkiselle sektorille, kuten muun muassa Singaporessa, jossa julkisen sektorin urat on äärimmäisen arvostettuja ja hyvin palkattuja. Olisiko tämä ratkaisu? Mun mielestä toi olisi ihan loistava ratkaisu ja se, että mitä itse henkilökohtaisesti kuitenkin olisi kannattaisi aivan ehdottomasti julkishallintoon, täytyisi tehdä remontti ja varmasti se olisi kivulias, erittäin kivulias koska suomalaiseen mentaliteettiin kuuluu se, että saavutetusta edusta ei luovuta, siinä joutuisi kuitenkin leikkaamaan varmaan isolla kädellä. Mutta sitten ne, just niin kuin sanoit, niin ne, jotka jäisi, niin ne saisi enemmän palkkaa ja myös toivoisi, että sitä palkkaa pystyttäisiin maksamaan enemmän myös opettajille. Suomen tulevaisuus on kuitenkin niiden opettajien varassa, miten hyvin ne opettaa nuorisoa.
se on ihan mielettömän Sä tärkeä sait ammatti. tuolla lauseella just muutamat tuhat ääntä. ja sama juttu sitten, toinen on poliisi, koska poliisien palkat on ihan, että siinä olisi tosi paljon töitä nostaa poliisien palkkoja ihan samalla tavalla, että tavallaan valtion pitäisi pystyä säästämään jostakin asioista ja sitten nostamaan näitä tärkeiden avainammattien ja sitten poliisien ja opettajien lisäksi totta kai kaikki sairaanhoito ja sitten nämä legendaariset, kenen kanssa itse on ollut koko ajan nokkapokkaa, niin verohallinto ja tulli, niin nämä on sellaisia juttuja, että sinne kun saisi kilpailukykyiset palkat mä väittäisin, että vaikutus Suomeen ja kansantalouteen olisi aivan valtava. Juuri näin. Tuleeko sulla lopuksi mieleen vielä jotain No suuria ajatuksia? Ei oikeastaan muuta kuin se, että vielä lyhyesti tuosta, että jos ajattelee sitä, minkälainen tämä viimeinen 10 vuotta ja missä kaikki lähti liikkeelle, että kun GTF päätyi konkurssiin, niin se, että siitä joutui iso määrä henkilökuntaa myös syytetyksi ja sitten viime kädessä minä itse sain nämä kaikki tuomiot, niin mun mielestä sinne julkishallinnolle viestiä, että heidän pitäisi oikeasti paremmin perehtyä näihin keisseihin, eikä pelkästään usko pesänhoitajia ja erityistilintarkastajia, jotka sitten pesänhoitajan ohjeiden mukaan tekee näitä. Eli se siitä konkurssipuolesta. Ja noin muuten, oikeastaan haluaisin tässä lopuksi vielä kiittää perhettä siitä, että ne on jaksanut tämän kaiken ja pysynyt selväjärkisinä. Ja sitten kaikkia ystäviä. On ollut kyllä ihanaa, että olette pysynyt ystävinä. Kiitoksia. Hei, kiitoksia. Hyvää jatkoa. Samoin, kiitos. Kiitos.